K3 sitten menee Iisalmia. 3-1 vastustajavalmentaja Mika Pesonen, minkälaiset tunnelmat ottelusta? No meillä oli tarkoitus aloittaa peli aktiivisesti ja saada riistoja ylhäällä, mutta pikkusen liian varovaisesti siitä huolimatta pelattiin, vaikka tarkoitus ei ollut pelata. Toisella puolella saatiin pallon riistoja yläkerrassa ja saatiin, kun oli tarkoitus, että YPA joutuu avaamaan pitkällä pallolla, että ne ei saa alakerta ei saa pelattua palloa. Varsinkin topparipari oli tarkoitus ottaa kokonaan pois. Mutta siinä ekapuolella ei onnistuttu niin hyvin kuin olisi haluttu. Maalit 2-0, 3-0. Semmoisia merkkausvirheitä, että YPAn kaltaista joukkuetta vasta niin ei pystytä niitä päästämään. Et peli tavallaan niin kuin harmillisesti ratkesi niihin, vaikka pelillisesti ottelu oli kuitenkin tasainen minun mielestä. Siinä oli yksi paikka taisi olla siinä alussa, ekalla jaksolla oli semmoinen, josta olisi voinut hyvällä säkällä siihen niin saada, että siinä olisi voinut olla sitten sauma. Ja sitten tietysti toi vaparimaalihan oli hieno, minkä kyllä kavennus, että siinä oli niin kuin paikka. Kyllähän ottelun alku oli hyvä, mutta siis että ottelu liusui käsistä kahdella huonolla merkkausvirheellä. Että jos 2-0 antaa eteen, niin peli on pitkälti pelattu, mutta siis meillä on keskiviikkona tärkeä OPS-ottelu ja siihen oli tarkoitus nostaa puolen ajalla nyt, että sitten kasataan rivit ja pelataan paremmin. Joo. Ei muutettu ollenkaan, oli tarkoitus aloittaa ihan samalla tavalla kuin pelattiin toinenkin puolen ajalla. Kyllä. Mut se ei tämmöistä joukkota vastaan meidän merkkausvirheet, niin ne ratkaistaan. Kyllä ei siinä, niin kuin, se oli tietysti, kun tilanne on jo 3-0, niin etumatka on jo sen verran iso, ettei siinä On, mutta pääasia, että meillä nyt tämä peli ilmessä, eli jos me aiotaan taistella tosissaan sarjapaikasta, että kyllä se toni puolella, niin kaikki yritti, se on kaikista tärkeintä, kyllä. Kaikki yrittää. Kyllä. Keskiviikkona on tarkoitus oksikaa, että sitä me yritän. Oikein hyvä, ei muuta kuin onnea siitä. Kiitos. Ja FC Pariveistä. Jupi Alasuutari, voisiko sanoa, että tänään kentän kuningas? Miten siteet, niin kun totta kai saatat sen vastaan täysin mieli, ehkä nöyristelee yhtään, että olit kuitenkin varmasti kentän paras. No niin, se on kivasti sanottu ainakin. En mä tiedä, olinko mä kuningas, mutta pikkuhiljaa koko ajan pystyy pelaamaan paremmin. Että pysyy kunnossa ja saa tatsia, niin mikä siinä on pelata? Nyt kun on ollut reisikin kunnossa, ei ollut senkaan ongelmia, niin tippunut painokin ehkä noin 5 kiloa. Että kyllä se näkyy kentällä, että jaksaa tehdä paremmin duunia ja tekee sitten järkevämpiä ratkaisuja, kun ei ole väsynyt. No mun mielestä ainakin mitä katseltiin tuossa sitä peliä, niin kuitenkin Iisalmäki aika sanotusti käväsi sukilla aika monta kertaa, niin oli ainoa ehkä sen keskialueella, joka anteli takaisin ja taklasi puhtaasti ja voitti niitä palloja. Ja sitä tuli se toinen maalikin, tuli sen sun taklauksen jälkeen riisto ja siitä päästiin niittaamaan. Että kyllähän se oli ilo katsella. Että kyllä se oli koko yleisön mielipiteitä, oli ylivoimaisesti YPAn paras esitys. Se me asoitettiin tavoitteeksi Janin kanssa silloin, kun me puhuttiin ennen kauan jälkeen. Ja jokaisella oli omat niin sanotut maalit, mihin pyritään. Niin, kakkosen pohjoislohkon keskikentän johtava pelaaja, kun pystyy olemaan, niin silloin pitää olla tyytyväinen, jos sen toteuttaa. Joo, kyllä. Se oli hyvä esitys tänä päivänä. Tuolla asenteella vaan lopuistakin, niin sitähän se hyvä tulee. Ja paikat pysyy kunnossa. Toivotaan sitten. Joo, tehdään sen eteen duunia. Jes, hyvä. Kiitos. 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 Okay, let's go, Sasa Savic. Today you were like a passing machine, but not a goal-scoring machine. Why like this? You have some chances in the second half. Almost I have chance, but in couple of these chances I try to pass to other guys to score in empty net. I thought it's maybe much easier, but maybe I should try to shoot to score. Yeah, you should try because you have great chances there. We tried to shout you on the side that go and score, but no, you only pass all the time. But in first half you went on the right back and then the upper there on the side, so how do you feel when you're playing on the right or left back? I think I feel really good. Never in my life before I didn't play this right back, but this year I tried something that I play there and be more offensive there. I like this position. You can run up and down all the time. Yeah, I'm trying to give my best.
But now we let's hope that on the next game you score. Hopefully. Or maybe on the next Sunday when the KPK is coming. So yeah. We are waiting that you are scoring, not only pass. Yeah. Okay. Okay, thank you. Ja Jani Sarajärvi, Kipa PK 3-1. Kommentteja, mitä peli näytti ja molemmilla puolin rajaa. Joo, positiivisia puolia, 3 maalia. Hienoja maaleja. Hienoja maaleja. Ja sitten monta hyvää tilannetta, mitä rakennettiin. Lisäksi hyvää peliä eka puolella isoksi osaksi. Saatiin peliä aika reilusti kaikille pelaajille. Mitä parannettavaa jäi, niin ei pelattu 90 minuuttia semmoista ehjää peliä. Että toinen puoli aika oli aika ees taas menoa. Että siinä haluttiin ehkä lisää tehdä maaleja innokkaasti ja vastustaja halusi kans, niin sinne tuli vähän semmoista Hawaii-jalkapalloa välillä. Mutta se oli, että mikä eka jakso oli tavoitteena, että se on nopeampaa se peli, niin sitähän se tosiaankin oli. Siellä tuli aika monipuolisia hyökkäyksiä ja toki hienoja maaleja niiden kautta. Ja sitten tietysti just puhuttiin Juti Alasuutari tuossa, niin oli, mainittiin kentän kuninkaana tänään, niin mitäs mieltä siitä? No Jutin panos oli kyllä loistava tänään, että hän on päässyt kovempaan ja kovempaan kuntoon koko ajan. Ja sitten kun hyvä kunto on, niin hän on erittäin hyvä pelaaja tälle tasolle. Siitä meidän pelistä, niin tosiaan se oli nopeampaa ajoittaa hyviä ja hallittuja nopeita hyökkäyksiä, ei ole mitään semmoista räiskimistä, mutta vielä kun saadaan sitä rytmiä paremmaksi, että välillä nopea ja välillä sitten pidetään pitempään, niin se on todella hyvällä tasolla sitten. No kyllä siinä varmasti toisella jaksolla oli just sitä, että se pikkusen pelin taso laski. Että jos 3-0 oli taulussa, niin se on aina vähän hankalaa, että pitäisi pystyä keskittymään, mutta ei se aina ole niin helppoa. Ei se ole helppoa, joo. Ja tehtiin vaihtojakin kaksina puolella, niin vaikka meillä kaikki on niin hyviä jätkiä, mutta ainahan se vähän muutoksia tosi juttuun. Mutta se oli tärkeintä nyt kuitenkin, että 3 pistettä ja kuitenkin Islamikin sillä lailla fyysinen joukkue, että paljon jakelee taklauksia ja tänäänkin niitä jonkun verran napsu, ettei tullut mitään isompia vammoja. Joo, hyvä juttu, ettei tullut vammoja. Hyvä juttu, ettei tullut kortteja. Me ollaan siinä petretty paljon tällä kaudella. Me ei ole otettu kovin paljon kortteja, niin meillä on sitten jätket koko ajan kentällä. Kyllä. Siitä iso plussa jätkille. Kyllä, okei, kiitos. Kiitos.